Tervepä terve, se on Atuska täällä ja tervetuloa tänne Musta Veen pariin. Ja tämä on nytten video tästä ihan mun omasta yksinpelitallennuksesta, jota mä oon aina pelannut silloin tällä yksikseni. Otetaanpa vaikka ihan aluksi tämmönen koneesittely. Tässä on meillä tämä meidän mönkiä. Siinä onkin puukuorma odottamassa talon lämmitystä varten ja siinä on siihen kärry meillä. Mä kärryn kerkesin jo polttaa tuossa. Täältä meillä löytyy Laumetriksen vesikärry lehmiä varten ja sitten puimurin pöytä. Puimuri on tuon naapuritilan kanssa yhteisenä ja tälleen. Ja täällä on sitten meillä paaliveitsiä ja kauhaa ja niittokonetta ja siinä on sirkkeli, pöyhin, sahaa, puimuri, karhoti ja paalaa ja tuolla on kyntöaura ja painepesuri näkyy tuolla taustalla. Siinä on takaniittokone, lapiorulla äes. Sitten tässä on meidän paskakärry, kuivalantakärry, se on tällä tarkkuuslevittimellä. Siinä on lantalassa tavaraa. Täällä on meillä kärry, griffit, merkkinen kärry. Sitten tänne kun juostaan, niin täällä on meidän TV10 Fordi valmiina kylvöhommiin. Tässä on paalipihdit. Siinä on 5130 keissi. Kuika etukuormailla vähän niftin naftin mahtuu renkaat pyörimään ja tälle. Ja täällä on 6810 jontikka trimaan kuormailla ja täällä on meillä siemeniä ja apulantaa ja siitä, että meidän pitää lähteä vielä yksi satsi apulantaa hakemaan. Hypätään Fordiin. Siellä kaupalla on, saadaan lainata kaupan kurottajaa lastausta varten, niin se helpottaa kummasti meidän hommia. Sittenpä noita ääniä ihan pari pykälää isommalle, kun tuntuu, että mä itse kuulen mitään. Ja tämähän tosiaan ei ole se sama kase, mitä silloin aikoina ollut, vaan tää on joku versio, tai joku uusi versio, joka nyt vasta tuli jakoon. Löytyy melkein jokaiselta modisivulta. Tämä on kyllä ollut hyvä adaptori. 5 tuntia mä tällä nyt on pörräilly. Mulla oli 6330 jontikka jonkun aikaa, mutta mä vain myin sen ja mä laitoin tuon TV10 Fordin. Se oli niin vikainen se jontikka, että ei se oikein pelittänyt ollenkaan. Saatiin tosiaan tuossa aiemmin puhelu, että saa hakia apulannut, niin käydään hakemassa. Siellä on kaupan kurottaja, sitä saadaan lainata sitten. Niin päästään noin kylvöhommat aloittamaan. Tää suurin piirtein tähän kärry, sammutetaan rattoria, avataan tuo sivulaita, niin saa kyytille nostettua. Elikkä apulantaa 8 säkkiä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja 8. YKK4678. Ja nyt saadaan tätä lainata. Meille sanottiin, että avaimet on paikallaan sen kurpiaa hommiin. Se on hyvä, kun on hyvät suhteet myyjän kanssa, niin saa tämmösiä etuja. Niin ei tarvi itse noita rukkipiikkejä arvata mukana. Keutamme rukkotona rukkipiikillä ainakin tyhjentämään sitten, niin
siinä on jo tarpeeksi värkkäämistä ja nämä on kun painaa ihan kivasti nämä apulan tässä kiinni. Saadaan onneksi tällä kurottajalla lastata. Viimeksi hain kuorman tuolla kaseella lastasin, niin se oli koko ajan melkein perää yllällä, kun jos kahta säkkiä yritti nostaa kerralla. Kyllä, mutta tosiaan pahoitteluni, että en oo saanut videota ulos vähän aikaan. Sä nyt on ollut vähän kaikenlaista värkkästä. Mä itse asiassa just äsken tulin tuolta Ylivieskasta Vianorilta. Kävin vääntään paripyörät vanteilta. Uudet paripyörät piti hankkia, niin siellä väänsivät kumit vanteille. Ja tässä aivan kohtapuoli lähden vääntää ne T-sarjalaiseen alle. Ja tämmöstä, jos ensi viikolla tulisi tuo huoltomies vielä käymään, niin ilmastointihuollot rattoreihin ja suuttimet vaihtaa ja tämmöstä ämmäläiseen. Tässä tuo majakka päälle, että täällä jos asiakkaita tulee käymään, niin osaavat varoa, että täällä on lastaushommat menossa. Vielä 3 säkkiä. Nyt meinaa kaatua säkki. Viimeiset apulannat, mitä minä oon tilannut, että näillä pitäisi pärjätä varmaan ja pärjättäänkin aika reippaastikin. Ruiskunkin mä oon tilannut, vaan se... Oho, no niin. Ja nyt kaatui se säkki. Saanko me sitä enää pysty? Niin tota, ruiskun mä oon tilannut, mutta se oli tuo yksi välitysfirma, joka hoitaa ulkomailta koneita, niin se ei ole vielä Suomeen rantautunutkaan. Niin tota, saa nähdä milloin me se saadaan. Tai jospa se tulisi ennemmin tai myöhemmin sieltä. Toivottavasti ennen ruiskutuksia. Ja. Polttopuuta pitää tuossa kahtua. Riittääkö se kuin pitkälle meillä? Mulla nyt on mehtässä pari tuulenkaatua, ne pitäis käydä hakemassa sieltä pois. Mä jos niistä osaan sahasin pois ja siinä onkin mönkien kyytissä on liikin niitä puita. Mutta vielä jäikin mehtää niitä tuulenkaatoja, että onpas liukkaat piikit. Jäikin... Jäikin mehtään niitä, niin saapa nähdä milloin kerkeän käydä ne sieltä hakemassa. No, ei ole ensimmäinen kerta, kun mä näitä säkkejä käsittelen, että... Saa pystyykin ne kohtuu helposti. Noin, nyt on se kiit kyytillä. Oh, väärä nappi. Piti majakka sammuttaa, niin sammutin koko konne. Teetään parkkiin siihen, mistä otettiinkin, niin... Ei oo ainakaan meidän ongelma. Avomet sai jättää kuulemaan paikalleen. Laita kiinni ja
Sit lastaan vähän vielä noita kiinni. Oho. Oho, olisi ehkä pitänyt rengaspainet kahtua lähtiis. Jospa se kestäisi kotiin asti. On raskas kyllä kiskua. Aivan tussuna renkat. Että ne kestää kotiin asti. Mulla ei edes paalilavettia kummempaa kuin tämä kärry, että tämä kärry on ollut kovalla koetuksella, kun paalit ajettu pellolta kotiin ja kaikki nämä säkit haettu ynnä muuta. Siinäkinhän nyt on jo reippaasti yli 8000 kiloa painoa päällä, niin varmaan aika lähellä 10 tonnia, kun kärryn paino lasketaan vielä mukaan sinne lähelle 2000 kiloa, niin kyllä siinä on renkaat ollut koetuksella, mutta pitää melkein tilata varaa rengas ihan varmuuden vuoksi, jos sattuu jysähtämään. Viljaakin mä tällä jonkun verran oon ajanut, mutta sillä toisella kerralla mä ne pääasiassa ajan. Että sen puoliin. Mutta nykköseen jysähti vaan. Ei, se oli vaan joku kivi, joka kolahti. Te ette varmaan sitä kuulu, mutta mä kuulin. Tosiaan innostui vähän kaseen isohkot renkaat laittamaan. Mutta kyllähän no tuossa pyörii. Eiköhän mulla mitään koneita jäänyt esittelemättä. Paalit mä veitsellä vaan suoraan nakkaan tuonne ruokintapöydälle, niin halakasen ne sillä paaliveitsellä ja näin niin. Toltas täällä, niin nostellaan vielä nämä viimeiset apulannat tuonne sisälle. Otetaan liinat pois. On ne kyllä tussut renkaat, voi herran jumala. Oi voi. Hypätäs jontikkaan. Tää on ollut mulla äestysraktori, niin se on pari pyörät muuten kiinni. Mikä 680. Hirveän niinku yksityiskohtainen tämä hytti tässä, niin on tykännyt tästä. Se on mun ihan mahdutettava tänne. Hänpussa. Mutta ei pukkaista se kuitenkaan siemensäkkiä. Kylvöt pitäisi aloittaa ja pitäisi vielä rehua ja kuivaa heinääkin kereitä tehdä. Saapa nähdä miten kerkeää. Pystyyköhän näitä laittamaan päällekkäin, kokeillaan se. En usko, mutta joo, ei. Hop! Ei tässä kaadeta niitä kuitenkaan. No
jo kaikki pellot äestellyt, niin saa ottaa suoraan kylvet tuossa huomeen aamulla. Jollakin näyttää olevan jo 18.23. Se oli autotallennus. Toinen säkki saa jäädä nyt pois kyytistä. Ei! No niin. Ei tullut onneksi reikää. Otas nyt vien tän melkein suoraan kylvykoneeseen tämä. Kuvataan tuosta. Saisi jättää kylvökoneeseen, mutta jospa sen yhden yön menis. Mä laitan tämän apulan tässäkin tänne. Ja se käytetään ensimmäisenä. Ja voitan kyllä saada sen jotenkin nostettua pystyyn. No, lokonuri. Koitetaan saada viimeiset neljä edes pystysen päältä. Tosiaan joutuin Jaralta, ei saanut enää sitä tuotetta mitä minä käytän, niin piti Briteistä asti tilata nämä apulannat. Normaalisti en ota Briteistä, mutta tällä kertaa jouduin ottamaan. Asun niin lähellä kauppaa, niin tuota konekeskua, niin mä oon just itse hakenut ne aina kotia, että minä oon sitä rekkakuljetusta ottanut, vaikka senkin olisi saanut toki, mutta pärjää itsekin niin ilman, niin saa ne rahdit pois siitä laskusta sitten. Säkit sisälle, niin nakataan pari pölökkyä, voitais sahata pari ja nakata pari pölökkyä tuonne pessä, että talo pysyy lämpimänä ja sitten nukutaan yö yli ja ruvetaan kylvöhommiin. Tälleen kenttä jontikan perään ottaa se. Saha. Otetaan kaseen perään. Ai joku perään. Otetaan tämä tähän huomista varten, että saa lastata kylvökonetta. Niin se on siinä valmiudessa. Nostetaan laita kiinni ja hyvä hakkee se sirkkeli. Älä tarkista, että eläimillä on, tai lehemillä, niillä on rehua ja olokia. Rehua pitää melkein kans aamulla ennen kuin lähdetään kylvämään, niin nakata vähän lisää. Sahataan nyt ne muutama pölökky ja sitten nakataan ne tuonne pessään.
tuo tosiaan tuo puimuri on tuon naapuritilan kanssa yhteinen, ei meillä olisi ollut muuten noin ison puimurin varaa ollenkaan. Tänne ajellaan ja... Noin, siinä se pyörii. Oho, heti romahti koko kuorma. Otas vaikka tästä. Tämä pölli. Kauhia, kun se romahti koko kuorma nytten kerralla. Pistetään nyt kaikki puut kerralla polttoon, niin pysyy mökki lämpimänä jonkun aikaa. Mä oon miettinyt sitä hakea lämmitystä, mutta en oo vielä ollut varaa semmoseen. Varmaan jossakin välissä mä pistän sen hakee lämmityksen, niin ei tarvitse näiden pölökkyjen kanssa temppuilla. Suoraan etukormaa ja täytöllä se on pakko laittaa. Etukormaa ja täytöllä, niin ei tarvi lapion kanskaan heilossa on tätä laiskuus iskee. Niin. Tämä jälkeen yksi puu. Ja sitten vielä tuomme sahataan vielä toisen kerran tämä. Noin. Sirkkeli takaisin sinne, mistä se otettiin. Itse asiassa se voitais kyllä tänne laittaa, jos me jotenkin täältä saadaan taitettua tämä kase tänne. Jotenkin vähän... Tää on niin ahas tämä vintti täällä, mutta kun mä en normaalisti tällä rattorilla tätä käytäkään. Saa olla siinä aamuun asti ja käympäs nautti iltapalat ja nukkumassa. No niin, lähdetäänpäs heti näin alkuaamusta ruokkimaan ne lehmät. Ne on näköjään paskaakin jonkun verran tässä yöaikana tuottaneet. Voi olla jopa, että meillä menee viimeiset paalit. Niin tänä aamuna, mutta ne kestää kyllä melko pitkään onneksi. Tästä ruveta sinne rehun tekoon. Rehun tekoon
Ja kuivaa heinääkin pitää jossakin välissä tehdä, mutta sekin on kyllä kysymysmerkki, että missä välissä? Eilen sytty yksi vasikka, niin nyt on 101 päätä täällä meikäläisen navetassa. Vielä kaksi paalia. Päästään kylvötouhuihin. Se tekeekin toinen sato nyt näiltä pelloilta. Pattua tuosta paalipihtien yli. Saadaan, hyvä. Saas vähän vielä noin. Paljon tiiviimpiä paaleja. Mulla oli tuo se Klaasi Rollantin paalaaja aluksi, mutta sitten vaihoin sen tuohon kuhni-yhdistelmäpaalaajan, niin huomattavasti tiiviimpiä paaleja tulee ja rehuun paremman laatusta, mitä tuli Klaasilla. Ei se Klaasikkaan huono ollut, mutta se oli jo niin aikaansa elänyt, että se vanahoja löysiä paaleja teki, niin noin se on siinä nyt. Tässä Fordi tulille. No, että tämä entisöin täysin uusi mittaristokin, niin sen takia on vaan 0 tuntia nytten mittarissa. Otetaas tuota siemessäkki. Mikähän siemessäkki me saatas tuosta. Meillä on kone täynnä ja päästään lähtee aloittamaan kylvöt. Voitais tuo viikin laittaa kiinni. Nyt pääsee niinku minun käytössä ensimmäistä kertaa tää 10 TV kunnon hommiin. Taas nyt miten se kiskoo kylvökonetta. Tämähän on kyllä kevyt vettä, että sen puoli ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Mutta summerit vaan pois päältä. Niin. Täällä on tuo toinen tila, jonka kanssa tehdään paljon yhteistyötä. Mä sille aina tuo mun viljat, niin se välittää ne sitten eteenpäin. Ja se tekee myös sitä koneen välitystä ulkomailta Suomeen. Ja mä oon paljon, tämäkin Fordi tuli, mistä sitä Alankomailta, maistako tää tuli? Niin se taisi olla Alankomaista, joo.
oli niin hyvää hintaa, olihan se vähän kärsinyt. Mutta niin tota, onneksi tuon netin ihmeellisestä maailmasta löysi kaikki puuttuvat osat. Sitten vielä maalautin tämän, niin hyvää tuli. Pistetään tämä pelto vehenälle. Vehnät kylvetään ensin. Lämpisin kasvuaika. Hyvinhän tämä kiskoo kylvökonetta ihan pois menee, vaikkei nelivetukkaa oo. Kyllä, mutta mitäs teille muuten kuuluu? Tosiaan pahoittelen vieläkin sitä, että multa ei ole vähän aikaan tullut videota ulos. On ollut vähän kaikenlaista kiirettä tässä ja tälleen. Ja niin tota, mä nytten tosiaan ajattelin, että no nyt tässä välissä mä ennen kuin lähden tuonne takas töihin, niin kuvaan videon pätkän. Illalla tässä kun tuun taas töistä, niin mä editoin tän ja pistän tubeen, niin elikkä tää on teillä varmaan nähtävillä. No, toivottavasti ennen puolta yötä. Elikkä ainahan ne vähän meinaa mulla nää videot tulla melko yöllä esille, mutta siellä vaan on muutama aktiivinen, joka kyllä ilmeisesti on ilmoitukset päällä, jotka on jo heti katsomassa, kun näyttökertoja tulee heti useampi ensimmäisten minuuttienkin aikana, että kiitos uskollisuudesta ja tämmöisestä. Onko se uskollisuutta vai mitä se on, mutta kiitos kuitenkin. Ja tälleen mä tuossa tein taas uuden huomion. Ja niin tota, itse asiassa mä päin vielä tarkistan tuoreimman tiedon tässä puhelimella. Kanava 774 tilaajaa tällä hetkellä, kun mä kuvaan tätä videota. Siis aivan uskomatonta, mistä teitä riittää. Mä niinku tosi niinku ihan valehtelematta silloin, kun mä aloitin, niin mä en uskonut ikään pääsevää niin ees 100 tilaajaa. Ja niin tota, aivan uskomatonta, että kohta 800 paukkuu rikki. Ja kaikki kiitos siitä kuuluu teille, siis niinku aivan mahtavaa. Mä saatan vähän nytten puhua tätä samaa asiaa joka videossa, mutta se on ihan tosi. Mä en niinku pysty uskomaan sitä todeksi, että teitä on nyt kohta 800 painanut sitä tilanappia. Aivan uskomatonta. Tuokin mä voisin kyntää jossakin välissä vielä pelloksi. Oli vanha ladon pohoja. Aikanaan niin ei oo sitten ollut se tässä. Varmaan tuon naapurin isännän pyytää käymään kaivurin kanssa, että se, kun mä sen vetäisin kyntöauralla siinä sekka, niin kaikki mitä laudanpalasia ja tämmösiä sieltä nousee, niin se hautais sen. Hautais ne sinne maahan takaisin. Teivät sitten, tai tuonne mehtän puolelle varmaankin, mutta kuitenkin etteivät ne haittaa sitten viljelyä jatkossa. Ei haittaisi vaikka tämäkin kiveä tästä hävittäisi. Itse asiassa silloin kun tämä vielä
Minun isän aikana oli metsällä tämäkin läntti, niin tuo kivi oli rajaa pyykkinä. Mutta minä muukkasin tämän pelloksi ja tälle, että ajat muuttuu. Vanha isäntä oli hirveän pahalla päällä, kun hyvää mehtä lyöttiin matalaksi ja tehtiin pelloksi, mutta sain vielä taisteltua tämän tukikelpoisuuden piiriin, niin mikäs tässä? Tämä pelto meni ohralle. Piti viljelysuunnitelmasta vilkasta. Kyllä tämäkin kylvökone vielä toimii. Mä oon harkinnut uuden hankkimista, mutta tämä on toiminut niin hyvin, niin mä oon vielä tohtinut viimeisiä pennejä laittaa. No niin, laitetaan lukot päälle. Kyllä se lukkoilla vielä nousi. Niin en oo tosiaan vihtinyt vielä rahapulassa uutta kylvökonetta, enkä äestä oo hommannut, vaikka sekin alkaa vetelee jo. On sekin parhaat päivässä vanha hankmo nähnyt, mutta kyllähän tuolla vielä, se on se hankmo vaan hyvä, kun tuota kuivalantaa kun kynnöksen päälle vettää, niin muokata sekkaa sillä hankmolla, se sekoittaa sen niin hyväksi. Että jousi äästä en ole vielä vihtinyt edes hommata, ja nämä pellot on vielä niin pieniä, niin eipä oo tarvinnut vielä isompaakaan. Onhan tota kerennyt pienemmälläkin. Onhan tota pienemmälläkin kerennyt. Mulla on tähänkin Fordion ne normaalit eturenkaat vielä tallessa, ne normi takavetoiset eturenkaat, mutta mä laitoin nyt kylvöjen varten vähän leviämmät, että pysyy paremmin pinnalla. Tämä oli siinä. Toivotaan, että ennen kuin ne orastaa, niin ruisku on tullut. Tää vielä mulla on ostettuna ja pitäis vaan hakia siihen jontikkaan ne ruiskutusrenkaat. Renkaat hakia, niin saa sen sitten kytkeä ruiskutushommiin. Mulla on ne pari isoa peltua. Nyt on viherlannatusnurmella. Ne pitäis jossakin välissä kyntää. Ja tehän saa sitten viljalle ne. Ja sitten mikähän pelto? Niin on se sarkapelto tuolla takana tulee nurmelle ja mitähän muuta. Siinä tota käydäänpä vielä, tai no tämä vielä hetkiksi suojaamaan. Mä loput kylvän myöhemmin. Sain sitten tuo yhden vehnäpellon ja yhden ohrapellon kylvettyä. Loput varmaan tulee ohralla mulla. Ja tälleen, mutta mä vielä tuo tää tuohon lantaa pitää vielä käydä leväyttämässä.
pellolle ennen kuin kylvää. Lapataanpas tuo lantakärry valmiiksi täyteen. Tai niitä ettei mitä meillä paskaa riittää. Raskasta paska. Tää kohta melkein jontikkahakija. Sen on pari pyrät vähän vastapainona. No, en sitä tuu mitään. Oppati. Teeköhän muotta joku vastapanoksi vaikka tuolta kyntöaurahakia. Kvernelandi. Tuolla hankmo näkyy tuolla kulumassa. Tämä ei kyllä ole tosiaankaan kyntörattori näillä rekkailla. Peuralla mä oon kyntänyt. Tämä on just, että tämä rattori pääsi sen näitä elukkapuoleen hommia. Paalausta ja sitten ruokintaa ja mitäs kaikkia näitä nyt on. Ja muuten tämmösenä perusyleisrattorina sitten. No on nuo kaksi muuta sitten näillä peltohommissa. Peuralla on just pääsisä peltohommissa. Tällä nyt kiskottaan kärryjä ja tämmösiä. Mutta peura on niinku semmonen. En tiedä kumpaa voisi sanoa tilaa ykköskonneksi. Saadaanko vielä vähän mahtumaan? Veikka, että tämäkään ohallinen ei enää mene tänne. Joo, nyt se tuli täyteen. Kiva taas nämä takaasi. Silleen mä haen tuolta vielä tuonno. Mennään Fordilla. Siinä on nyt lämmin koneen valmiina, niin valmiiksi lämmin koneen, niin käydään kiskas sen nuo lannat vielä tuonne yhdelle pellolle. Kaksitoista kuutiota siihen suurin piirtein paskaa meni. Vanha venäläinen paskakärry. Ollut tällä tilalla jo vanha isännän ajoilta asti se, sillä milläs se tätä kiskokkaan? Pelaruksellako se tätä kisko? Tämä on ollut niin hyvä lantakärry, että en oo tohtinut luopua. En ole tohtinut luopua tästä. Se on tuolla tarkkuuslevittimellä vielä, niin ei ole tullut uutta kärryä tarkkuuslevittimellä vielä
markkinoilla vastaan, niin ei, johon olisi ollut varraa, niin mä sitten kuitenkin haluan tällä tarkkuuslevittimellä levittää, että siinä tosiaan nuo hydraulisesti nuo siivekkeet tuossa, tai lautaset pyörii ja levittää sen nätisti. Muutenhan näillä vaakaruuveilla se tulisi melko läjäänsä tuo paska, tai melko läjii jättäisi. Vaan tässä on te isäukko rakensi, se vanha isäntä tuohon tuo koteilo, että nuo vaakaruuvit kuottaa tuon askan vaan tuohon tarkkuuslevittimen päälle ja se sitten levättää ne tasaiselle pinnalle. Pakko on vanhaa isäntää kyllä kiittää ja onnitella kekseliäisyydestä. Se oli jossakin nähnyt jossakin maatalousmessuilla, että minkälainen se on se tarkkuuslevittimellinen paskavaunu, niin se tietenkin siitä oli ideaa saanut ja tehnyt itse sitten vastaavan vanhasta Venäjän vaunusta. Tämähän tulee tämä pelto reilustikin valmiiksi tällä vaunullisella. Tää miettii, että varmaan nurmelle käyn ehkä loput lannat levittämässä, mutta mun pitää vielä miettiä sitäkin. Mikähän se oli se? Mulla ei lietevaunua ollenkaan omaan urakoitsijalla teetättänyt ne lietteen ajot aina. Pitäis itse asiassa tuossa nurmille vettääkin liete, pitää käskeä se urakoitsija käymään. Tai kysellä, että milloin se joutais käydä nuo lietteet levittämässä. Näin tulee melko tasainen jäläki, kun tarkkuuslevittimellä saa levittää. Vielä ainakin kertavetoa tuolta laijasta, niin se olisi siinä. Jäi jonkun verran vielä lantaa kärryyn, mutta kyllä minä niille paikan keksin. Joo, mutta meillä alkaa olla aika täynnä ja tosiaan kiitos hirveästi, kun katsoit videon. Muistahan painaa sitä tykkää nappia, jos pidit videosta. Laita nyt se peukkuesi jompaan kumpaan suuntaan, niin omaa mielessä mukaan ja sitten jätä kommenttia alle.
tähän, teillä ei hirveästi tähän tähän tallennukseen ole sananvaltaa, koska tää on se mun yksin pelitallennus, mitä mä pelailen hyvin paljon kuvaamattakin ja tälleen. Ja sitten, jos otuus täällä, niin jos pidit videosta, niin paina sitä tilaa nappia, että näet jatkossakin mun uudet videot. Ja eipä siinä, kiitti hirveästi, kun katsoit videoja. Seuraavaan kertaan asti, se on Atuska täällä ja se on moro!